Kiertotalouden liiketoimintamallien kehittäminen yrityksessä on olennainen askel kohti kestävämpää tulevaisuutta. Tämä prosessi keskittyy uudelleen ajatteluun perinteisistä liiketoimintamalleista ja pyrkii integroimaan kiertotalouden periaatteet yrityksien strategiaan ja toimintatapoihin. Jatkuvan kehittämisen näkökulmasta tämä ei ole yksittäinen projekti, vaan jatkuva prosessi, joka vaatii säännöllistä arviointia ja parannusta. Kehittämällä kiertotalouden mukaisia liiketoimintamalleja yritykset voivat saavuttaa sekä taloudellisia että ympäristöllisiä hyötyjä ja samalla ne edistävät kestävää kehitystä omilla toimialoillaan. Jatkuvan kehittämisen avulla yritykset voivat myös varmistaa, että ne pysyvät kilpailukykyisinä ja vastaavat asiakkaidensa ja sidosryhmiensä muuttuviin tarpeisiin ja odotuksiin. Aiheesta meille tulee tänään kertomaan liiketoiminnan lehtori Vesa Alatalo, joka tuo esille jatkuvan kehittämisen merkityksen kiertotalouden liiketoimintamallien kehittämisessä. Terve! Moi! Kerrohan Vesa, miksi yrityksen liiketoiminnan jatkuva kehittäminen on tärkeää just kiertotalouden näkökulmasta? Yrityksillä on tietysti toiminnan kehittäminen aina tärkeää. Kiertotalous on ehkä aika uusi asia ja yrityksellä on tosi tärkeää niin seurata, mihin ne markkinat kehittyy, mitkä on ne asiakkaan odotukset, mitä uutta teknologiaa tulee, jota voidaan hyödyntää kiertotaloudessa, mihin lainsäädäntö kehittyy. Et sitä kautta se tuo ehkä sellaisia lisämausteita ja tavallaan tärkeyttä sitten asian seuraamiseen. Mites sitten tuolta niin kuin asiakkaan näkövinkkelistä, niin rupeako asiakkaatkin jo vaatimaan sitten vastuullisia ja kestäviä tuotteita? Ehdottomasti, eli sanotaan nykyiset tuotantoketjut, toimitusketjut, niin nehän on niin kuin globaaleja ketjuja ja tavallaan niin kuin yksikin pelaaja siellä niin kuin rupeaa vaatimaan, niin se tietysti menee koko ketjun läpi. Ja lainsäädännöstähän se tietysti lähtee, että sieltä tulee koko ajan uusia vaatimuksia ja tietysti nämä isot globaalit toimijat, niin he rupeavat sitten vaatimaan omilta toimitusketjuiltaan sitä. Toki tietysti, mitä haluaisin tietysti korostaa täällä, että ei pelkästään niin kuin lainsäädäntö, mikä ajaa yrityksiä siihen, vaan kyllä tämä, niin kuin tämä trendi siihen, että ympäristön tila ja yleensä niin kuin, mihin ympäristö kehittyy, niin asettaa tietysti paineita sille kaikille meille tehdä niin kuin parempia ratkaisuja sitten kestävämmän tulevaisuuden takia ja sitä kautta niin mä uskon, että vastuulliset yritykset, niin joka tapauksessa tulisi ottaa huomioon näitä asioita, ei pelkästään mitä laki tai asetukset vaatii. Kyllä. Eli ajureita löytyy. Ehdottomasti. Hei, millaisia mittareita, ollaan puhuttu siitä joskus aiemmin, että sitä saat mitä mittaat, niin millaisia mittareita tai avainindikaattoreita yritykset voisitte käyttää tämän kiertotalouden suorituskyvyn niin kuin seurannassa ja mittaamisessa? Tietysti yrityksen tuloksen mittaamisessa, niin on se sitä kiertotalous tai mikä tahansa muu strategia, niin loppukädessähän ne pitää näkyä siellä perinteisissä talousmittareissa. Sen lisäksi niin on tärkeää myös niin kuin tuoda ihan tähän kiertotaloutta mittaavia tavoitteita ja näitä voisi olla esimerkiksi kuin energiatehokkuuden lisääminen, jätemäärän vähentyminen, mahdollisten kiertotalouden mukanaan tuomien jätevirtojen hyödyntäminen. Ja sitten tietysti ihan tämmöiset perinteiset mittarit, joilla seurataan asiakastyytyväisyyttä. Että jos asiakkaalta tulee kuitenkin se vaatimus siitä, että asia on tärkeää ja se pitää ottaa huomioon, niin myös mitata ja kysyä asiakkaalta, että näkeekö he, että yritys menee oikeaan suuntaan tällä alueella. Niin tavallaan brändiarvo. Nimenomaan joo, eli tätä kautta se koko brändiarvo. Kyllä niin kuin kuluttajat on hyvin valveutuneita tänä päivänä ja jos yritykset jää kiinni tämmöisestä niin kuin vilpistä tai asian niin kuin kaunistelemisesta, niin sillä on kyllä hyvin lyhyet jäljet. Ja toisaalta taas sitten brändiarvo ja asiakasuskollisuus voidaan hyvinkin kasvattaa sitten oikeasti ottamalla näitä kiertotalouden asioita huomioon omassa toiminnassa. Suomen markkinat on verrattain pienet ja kasvuhan vaatii sitten skaalautumista, niin kuinka yritykset voisivat varmistaa, että kiertotalouden liiketoimintamallit ovat skaalautuvia ja sitten myöskin kestäviä pitkällä aikavälillä? No ehkä
yksi kaikista tärkeimmistä asioista on se, että tämä kiertotalouden strategia ei ole mikään erillinen strategia yrityksen niin kuin liiketoimintastrategiasta, vaan se on olennainen osa sitä, ei mikään päälle liimattu erillinen komponentti. Lisäksi yrityksen tulee tietysti varmistaa, että sillä on jotain tarjota asiakkaalle, eli innovaatioiden kehittäminen on erityisen tärkeää. Luodaan uusia liiketoimintamalleja. Esimerkkinä, jos mennään vaikka tämmöiseen palveluliiketoimintaan, jos on ollut perinteisesti, ollaan oltu jonkun tuotteen tai tavaran tai laitteen toimittaja, siitä siirtyminen tämmöiseen palveluliiketoimintaan, niin se on iso strateginen muutos. Ja se niin kuin tulee niin kuin innovaatioiden kautta. Ja innovaatiothan syntyy tietysti, kun yrityksessä on oikea kulttuuri, mikä tukee tämmöistä innovaatioiden kehittämistä. Et se on yksi kulmakivi, voisi sanoa, myös näiden uusien liiketoimintamahdollisuuksien kehittämisessä. Joo. Mites sitten niin kuin uusien niin kuin kumppaneiden hyödyntäminen tässä skaalautumisessa? Niin? Erittäin tärkeää, joo. Tähän on niin kuin tyypillisesti kiertotaloushan on semmoinen strategia, joka harvoin niin kuin onnistuu yritykseltä niin kuin itse toteutettuna pelkästään. Toki sä voit kehittää omaa toimintaasi ja sitä kautta tavallaan ottaa niitä ensiaskeleita tämmöisen kiertotalouden näkövinkkelistä, mutta jos oikeasti lähdetään kehittämään uusia liiketoimintamalleja, niin kyllä sun pitää ottaa se koko niin kuin arvoketju mukaan ja myös mahdollisia uusia toimijoita. Kyllä. No miten yritykset voisivat tunnistaa mahdolliset kehityskohteet siellä yrityksessä ja sitten pyrkiä parantamaan sitä kiertotalouden suorituskykyä? Onko sulla tähän jotain työkaluja? Tai? Kaikkihan lähtee tietysti siitä, että pyritään niin kuin analysoimaan oma toiminta, missä tällä hetkellä ollaan. Ja siihen voisi myös käyttää niin kuin ulkopuolista apua, että ihan tehdä tämmöisiä ulkopuolisten toimijoiden tekemiä auditointeja, jossa käydään läpi sen yrityksen toiminta ja missä tällä hetkellä ollaan. Onko sulla jotain sertifikaatteja? Näitä ISO-standardejahan on pitkä lista, mutta mikä sopisi sun mielestä tällaiseen? Semmoisia niin kuin tämän alueen niin kuin standardoinnissa ollaan otettu ensimmäisiä askeleita, että esimerkiksi semmoinen cradle to cradle, se on jonkun aikaa ollut olemassa, mutta sanotaan, että nyt se alkaa pikkuhiljaa yleistymään. Se on aika heavy paketti varsinkin niin kuin pienimmille yrityksille, mutta siellä on monia hyviä asioita, mitä voisi ottaa niin kuin käyttöön ja siihen ehkä kannattaa kyllä niin kuin tutustua. Joo. Sitten tietysti jos katsotaan niin kuin palveluiden ja tuotteiden näkövinkkelistä, niin on tärkeää, että myös analysoidaan se koko tuotteen elinkaari. Että katsotaan, että missä vaiheessa mun tämänhetkinen niin kuin portfolio on ja mitä mahdollisia kehityskohteita sieltä tulee. Ja se myös mahdollisesti sitten paljastaa sitten tämmöisiä uusia mahdollisuuksia. Esimerkkinä jos joku tuote on, niin kuin alkaa olemaan elinkaarensa ehtoopuolella, niin siitä voidaan sitten miettiä, että tulisiko sitten uusilla liiketoimintamahdollisuuksilla tavallaan saataisiin lisää aikaa sitten tälle tuotteelle tai palvelulle. Esimerkiksi vaikka korjauksella tai huollolla. Esimerkiksi, juuri näin. Eli sehän voi yritys ottaa sitä aktiivisen roolin omien laitteiden esimerkiksi kierrätyksessä, eli päivitetään niitä, korjataan, huolletaan, mutta myös esimerkiksi kilpailijoiden vastaavia tuotteita tai saman teknologiaan perustuvia tuotteita. Sehän luo niin kuin huimia mahdollisuuksia sitten yrityksen liiketoiminnan laajentamiseen ja kehittämiseen. No minkälaisilla mittareilla, puhuttiinkin aikaisemmin, mutta niin kuin, miten sä pystyisit mittaamaan sitten tätä? No se mittaaminen on tosi tärkeää, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo puhuttiin, että kyllä koko ajan pitää yrityksen tietää, että sä oot oikeassa kurssissa. Ja sen takia, niin kuin tuossa sanoinkin, niin on niin kuin tärkeää, että löytyisi myös sellaisia spesifisiä mittareita, millä sitten seurataan, että tämä kiertotalouden strategia toimii ja ollaan oikeassa suunnassa. Ja mittaroinnit pitää lähteä siitä omasta toiminnasta. Ei ole semmoista yhtä, sanotaan niin kuin geneeristä mittaria, mikä sopii kaikille, vaan se pitää tietysti lähteä siitä yrityksen omasta toiminnasta. Ja toisaalta taas sitten se mittaroinnissa on tärkeää myös, että se on niin kuin tämmöinen niin kuin luenteva ja tavallaan mittaa oikeaa asiaa. Monia asioita voi mitata, mutta täytyy sitten miettiä myös sitten se, että onko se mittari tavallaan niin kuin
riittävä tai osoittaako se juuri sitä, mitä halutaan tietää. Että se vanha totuus, että sitä saa mitä mittaa, niin se pitää kyllä todella hyvin paikkansa. Miten sitten ihan yrityksen sisällä, niin miten sä saat sitoutettua sen henkilökunnan tähän muutokseen ja minkälaisilla toimenpiteillä sä lähtisit sitä muutosta tekemään siellä yrityksen sisällä? Joo, kyllä. Ja kaikkea tietysti lähtee johdon sitoutumisesta. Että ensimmäisenä on tietysti johdon oltava yhtä mieltä siitä, että tämä on oikea strategia ja suunta, mihin halutaan mennä. Mutta kyllä se niin kuin hyvin tärkeää kaikissa strategiatyössä niin on ottaa se henkilökunta mukaan ja sitouttaa se mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Siihen myös kuuluu mukaan myös koulutus. Tämä on kuitenkin aika uusi asia ja kyllä se, että henkilöstön niin kuin sitoutuminen ja hyväksyntä, niin kyllä se tulee myös ymmärryksen kautta. Että kun ymmärretään, mitä tehdään, miten tehdään ja myös sitten, jos se henkilökunta tuntee, että heillä on niin kuin työkalut ja kompetenssi viedä asiaa eteenpäin, niin sitä kautta myös sitten se sitoutuminen tulee siihen asiaan. Kyllä. Minkälaisia voisi olla parhaat käytännöt tai työkalut siihen kiertotalousliiketoiminnan jatkuvaa kehittämiseen? Työkalujahan on valtava määrä. Ja tässä ehkä semmoisena pienenä neuvona myös, että monet yritykset lähtee tavallaan se työkalukärki edelle. Otetaan työkalu käyttöön ja sen jälkeen niin kuin uskotaan, että ollaan niin kuin perillä tässä matkassa. Ja näin ei todellakaan ole. Että kyllä sun ensimmäisenä pitää tavallaan pystyä siihen yrityksen kulttuuriin, strategiaan ja siihen, niin kuin, miksi me täällä ollaan, niin tämmöisiin perusasioihin niin kuin vaikuttamaan. Et työkaluja itsessään on sitten huima määrä ja alkaa ihan niin kuin toimintafilosofiasta tai strategiasta, kuten Lean, jossa pyritään tietysti hukan minimoimiseen, virtaustehokkuuden kasvattamiseen. Ja sitten toisessa ääripäässä on ihan tämmöisiä hyvinkin simppeleitä työkaluja kuin 5S esimerkiksi, joka taas sitten keskittyy tämmöiseen niin kuin yleisen järjestyksen, siisteyden kehittämiseen, joka on yksi semmoinen peruspilari siihen, että voidaan niin kuin toimintoja ja prosessia niin kuin kehittää. Ja siellä on huiman määrä erinäköisiä muita työkaluja, mitä yritys voi ottaa käyttöön. Ja tietysti näissä kaikissa työkaluissa niin on tavallaan omat ominaispiirteensä ja se pitää niin kuin miettiä myös sen yrityksen liiketoiminnan kautta ja kulttuurin kautta, että mitkä on niitä oikeita työkaluja. Ja mieluummin ehkä liian vähän työkaluja kuin liian paljon. Et sekin on tavallaan se henkilökunnankin kannalta niin kuin, haastavaa, jos siellä on niin kuin hirveä määrä työkaluja, joista ei oikein ymmärretä, että mitä näillä halutaan saavuttaa. Ja sitten se menee vähän semmoiseksi byrokraattiseksi. Niin, ja varmaan se kiteyttämisen tarve tässäkin kohtaa, että mitä me ollaan tekemässä, miksi me ollaan tekemässä. Kyllä. Mitä me tehdään tämän jälkeen, kun me päästään tuohon pisteeseen. Kyllä, nimenomaan. Se on niin oltava tärkeää, sanotaan niin kuin kirkkana mielessä, mihin pyritään. Sitten tavallaan jakaa se niin kuin tiettyihin välietappeihin. Mittaroinnilla katsotaan, että ollaan oikeassa suunnassa ja milloin ollaan niistä tietysti välietapeissa. Ja tavallaan työkalut on, niin kuin nimikin sanoi, ne on vain työkaluja sillä matkalla, ei itseisarvoja, niin kuin aika monella yrityksellä näkyy, että se työkalu on se itseisarvo, eikä väline vaan siinä muussa toiminnassa. No mitäs neuvoja sä antaisit yritykselle, jotka haluaa parantaa kiertotalouden kehittämisessä omassa liiketoiminnassaan? Puhuttiin niistä työkaluista ja niin kuin mittaroinneista, mutta ihan käytännön vinkkejä. Mitä niin kuin No ensinnäkin neuvoja? Kaikki lähtee tavallaan siitä yhteisen suunnan niin kuin, sopimisesta ja määrittämisestä, kommunikoinnista. Eli koko yritys, kaikki siinä toimivat henkilöt tietää, mihin pyritään ja miksi pyritään, millä aikataululla ja niin edespäin. Et sitä kautta tulee se ensinnäkin johdon sitoutuminen siihen ja tietysti koko yrityksen henkilökunnan hyväksyntä ja sitoutuminen siitä suunnasta. Jonka jälkeen lähdetään sitten sitä omaa toimintaa, tai sanotaan yhtäaikaisesti, totta kai kun johtokin määrittelee näitä suuntia, niin heidän pitää tietysti ymmärtää, missä ollaan. Eli oman nykytilan kartoituksesta. Että se on, siinä oikeastaan ei voida mennä niin kuin liian syvälle, että oikeasti niin kuin ymmärretään, että miten tämä nykyinen toiminta niin kuin toimii ja mitkä on niin kuin ne
ne alueet, missä voidaan mistä voidaan kehitys esimerkiksi lähteä liikkeelle. Otetaan niitä pieniä stepeillä, lähdetään kehittämään. Kehityksessä on hyvin tärkeää, ei lähteä tekemään tämmöistä mullistavaa muutosta yhdessä yössä, vaan tämmöisellä pienillä stepeillä, inkrementaalisella kehityksellä, juuri näin. Ja sehän on jatkuvalle kehitykselle tai kehittämiselle on nimenomaan myös luonteesta se, että se tavallaan semmoinen kehityksen spiraali, missä katsotaan missä ollaan, päätetään mihin mennään, katsotaan miten sinne päästään ja sitten mitataan, että ollaanko siellä. Taas lähtee uusi spiraali, niin just tämmöinen jatkuvan kehittämisen malli, niin se on perustuu nimenomaan tämmöiseen inkrementaaliseen kehitykseen. Toki tietysti, jos yritys lähtee mullistamaan tavallaan omaa liiketoimintaan, se tuo todellakin uusia tapoja ja haluaa tehdä isompaakin muutosta sitten siinä omassa liiketoiminnassa, niin tämäkin on tietysti mahdollista, mutta ne on aika harvat yritykset, jotka siinä on kuitenkin onnistunut. Että kyllä sanotaan, että valtaosa yrityksistä on tämän jatkuvan kehittämisen pienien askelien kautta muutetaan sitten kurssia johonkin suuntaan. Miten, vaatiiko rohkeutta lähteä muuttamaan kurssia? Ehdottomasti. Mutta ehkä myös sekin on hyvä pitää mielessä, että se vaatii rohkeutta tietysti. Muutos on aina semmoinen, mikä ihmiselle on pelottavaa. Mutta toisaalta jos mietitään maailman trendejä ja mihin ympäristön tila meitä voisi sanoa jopa pakottaa, niin kyllä mä sanoisin, että se on ehkä uhkarohkeampaa olla tekemättä. Et kun mennään tästä muutama vuosi eteenpäin, niin kyllä erinäköiset kiertotalouden liiketoimintamallit ovat niitä vallitsevia liiketoimintamalleja ja tavallaan perinteiset lineaariseen liiketoimintaan ja strategiaan perustuvat yritykset niin on kyllä haastavassa tilanteessa. Että kyllä mun mielestä yritysten on tärkeää lähteä liikkeelle mahdollisimman nopeasti ja ottaa ne rohkeat ensiaskeleet tiellä kohti kiertotaloutta. Vesa, vielä viimeiset tipsit. Mitä yrityksen tarvii, minkälaisia neuvoja annat yrittäjälle, joka lähtee kehittämään kiertotaloutta omassa liiketoiminnassa? Kiertotalous on iso mahdollisuus ja toivon, että kaikki yritykset lähtee rohkeasti eteenpäin luomaan omia liiketoimintamallejaan oman tulevaisuuden ja myös ympäristön tulevaisuuden takia.